tuossa Maxan koneessa. Lentopaino on noin 25 kiloa, mutta kuivapaino on rypistelty sinne 20, joka on maksimipaino, kilpailupaino tyhjällä koneella ilman polttoainetta. Ja 20 kilon työdöllä tuo kone lentää todella hienosti. Ja tässä kahdessa koneessa niin Maxa on se, joka lentää sitä skaalalentoa, että pyritään mallintamaan lennolla sen oikean koneen liikehdintää. Ja Janne totesi, että hän vetää sitten vähän silleen niin kuin Supersonic-versiolla. Näyttää vähän kuinka kovin tuolla vehkeellä sitten voidaan muuten ajella. Turbiinilennokit ovat lennokeita, jotka ovat teknisesti haastavia ja vaikeita. Ja äsken kiihdyttäessä niin kuuluu se ikävä ääni turbiinista, kun kuuluu sinne piuu. Ja siinä kohtaa turbiini sammui. Siellä on avustaja aina mukana jo. Yhdellä on hiilidioksidisammutin, koska turbiinin pakolämpötila on siinä 600-700 astetta. Ja joka, jos siellä tapahtuu jotain, niin nopeasti sitten tossa otetaan hiukan sisälle hiilaria ja saadaan tulipalon alku pois. Muuttakin paljon paljon lyhyempi lasku, mitä voisi edes kuvitella. Ja noin. Petri Mäkkälä tuli laskuun koneellaan ja ikävästi tuolla oli hyppyriä matkalla tuolla maastossa. Ja valitettavasti aikataulu meni tuossa starttiongelmien kanssa sille, että Seppäsen Janne esiintyy sitten vasta tuolla lentonäytöksen tauon aikana. Niin...